Moro, mä oon Nestori, Tyyn supertuutori vuonna 2015. Hi, my name is Avlokita Tiwari and I was a master's degree student in University of Turku. Hei, olen Maija Jortikka, opiskelen Turun yliopistossa toista vuotta biologiaa ja olin vuoden 2015 KV-supertuutori. As a foreign student, when I came here, I didn't know much about how to survive in Finland and in my course in the university systems. But I had an amazing student tutor. And through him, because of his support, I was able to survive here. Halusin olla vaikuttamassa vaihtarien kuvaan Suomesta ja antaa heille mahdollisimman hyvän kuvan meistä suomalaisista ja sitten niin kuin esitellä tätä meidän hienoa erikoista kulttuuria heille. Mä sain tuutoroinnista itteni aivan älyttömästi uusia tuttavuuksia, tosi hyviä uusia frendejä ja aivan mahtavia uusia kokemuksia. My experience as a student tutor was really almost perfect because it was very fun to help my students come here and tell them about what they should do and basically help them settle over here. Kannattaa tulla tuutoriksi, se on tosi hauskaa. Se on kyllä alussa vähän ehkä jännittävää, mutta se on kuitenkin sitten loppujen lopuksi tosi palkitsevaa. Mäkin sain nyt 4 hyvää ystävää Ranskasta, eli luokse mä voin mennä sitten asustelemaan, jos mä haluan. Tuutoroinnin avulla pystyy vaikuttamaan aivan mielettömän positiivisesti siihen, miten uusien opiskelijoiden koko loppuelämä tulee menemään, ja sitä ei tarvitse pelätä, vaan se kannattaa nähdä enemmänkin aivan upeana mahdollisuutena. Ja näin vinkkinä, jos sitten päädytte tuutoriksi, niin kannattaa näyttää Fukselle todella paljon kissakuvia ja videoita, koska ne rakastaa niitä yli kaiken.